No niin, millä on? Terve vaan, ketkä katsaa Monkey PvP YouTubea. Mä oon täällä puhelussa nyt. Siis organimi Raakeli. Tämmöstä groupia. Mulla on Adi täällä unohi. No tämmöisellä käsitteellä. Trollololo. Tämmöisellä käyttäjällä. Raakel. No? Sä voit puhuakin tässä videolla. Mä unohdin. Se on nyt tässä puhelussa, siis tuossa. Voi mitä? Jää. Mä en arvasti, sä rikot mun kallinaivasta maasta. Mitä rikot? Haluan vähän siemeniä. Lolo. Hakee vähän sekoilla. Tämä on siis korottavia sekoilua. 10 minuutin video varmaan. Mä katon tuossa, mulla tässä tämä mopsi ja kamera, millä minä kuvaan. Mutta onko se sellaista, sitä maailmaa, mitä kaikkea, mä pitäisi hommata sellainen mukaan, niin jos Tupe voisi kertoa, jos me halutaan kamaa tai maailman nimi on Uno65, täällä voi käydä kammaa. Me nyt näkään Raaklinkaan täällä minun uudessa serverissä. Voinko sanoa yhden asian? Odota. Missä mä on täällä pelaamassa Growtopiaa. Minun servulla MS 040. Ai onko se sun maa? Oh. 4-0, Niin. Apua, tää ei ole muut. Ei tää sun maa voi olla. MS 40. MS 40. Niin. Tämä on siis mitä? Ei mulla täällä äidit. Saanko mä ne äidit? Hänellä on yhdessä bännä täällä. Onko? On. En muistu tänne. Ai sillä ei muista täällä. Mä viimeisen bännäsin sen. Piiks tuonne ukko bännätä? Mutta tämmönen arkku täällä. Ei saaks kamaa? Rap. Ois mä haluan kamaa, mulla on vaan yksi ruutu tyhjä. Yksi ruutu tyhjä. Mennäänkö salvaa vedettämään Tupeen? Niin voit vähän trollata ihmisiä. Ensi kertaa Growtopia trollausta. Growtopia trollausta. Niinku ihan epäreilu. Ja sit jollakin päivänä tulee Growtopia sekoilua. Growtopia sekoilua. Onko tää vielä? Ei siis Growtopia trollausta. Nyt mentiin trodettaa. Hei mä en oo. Missä näitä saat? Oon menossa saunaan. Okei, me äänestetään. Mulla on kaikki videot, Rakel. Kannattaa käydä tsekkaamassa tämä minun kanava. Tyyppaista mun maan. Tyyppaista mun maa. Tuu katso, kun me vedetetään päin. Tupe näkee, miten mulla on maa. Onko joku osmassa sun maan? Onko? On.
vaan. Mä en saa sitä. Missä se on? Mä saan avainta. Etkö saa? En saa avainta. Voitko antaa takaisin adit motivahingosta teiltä adit pois? Oi! Adi. Kiitos adeista. Pääsin meidän enemmän. Kuka osaa minun maan? Oi minä ostan sen. Minä olen ostamaan sen. Ja enemmän niin. Mutta minä myystä. Mitä sä puhuttaa? 4-0, MS 4-0. Se maahan liittyy. Ah? Se maahan liittyy. Mihin maan? Minä haluaisin tonne tukaan. Mikä sen maan nimi on? Odota. Niin, mulla menee yksi kättä asin. Minä en kerro sen kaikkia keneltä. No. Missä sä oot? Missä sä oot? No tässä Tuuta. No elä tuu, mitä ottaa se tuo? Odota, mä teleporttaa sun luokse. Sä oot täysissä. Luu! Ota teleporttaa. No niin, Oi katso. onko tämä sun maa? On. Onko? No ei oo. Mennään sinne maahan, niin mä otan sen. Mistä? Täällä on aika paljon sikana hanttia. Mä laitan VL:n tänne. Voi painaa, kun sinä olet yksi nukko. Niin tässä on 11 minuuttia vai 18 vai... Niin minä tuu. Tradesi. Mennään siihen meidän yhteiseen maahan, mikä sen nimi on? MS 2222. Mitä siinä niin mä ostan tämän maan? Ui. Nämä on minun. Älä koske niin. Niin. Ei. Voi katsoa. Mitä? Mikä puu oli? Kato, passijuna. Lol. Olen päällikkö. Minäpäs. Oi, kato kun me istutaan. Kato mun silmää. Näetkö sä mun silmät? En. Oi. Tätä ei siis voi ostaa. Mitä? Minä haluan ostaa. Anna minun ostaa se. Mikä maa? Tämä maa. En oo. Minä ostan sen jäisipyssyllä. Mitä se on kasveella? Ja Ukeokilla. Ja niin Lääsöillä ja tuolla Fissaudet. No ei. Ota se täppi, niin mä näytän mikä mä aina. Mulla tuli huomenna joku, mä valitsin jonkun mun kaveista. Raakkeli varmaan rollaukseksi. Ei, sä et rollaa. Mä en voi menetään mun kamoja. Okei. Ai rollaatko me ihmisiä? Otan joku kaverin sinne. Ja siis otan jonkun muun kaverin rollaamaan.
Niin mulla pitää vain ostaa lisää puheaikaa. Mulla on huomenna enkukoe. Meillä on huomenna enkukoe Raakelin kanssa. Niin. Sen jälkeen me vietään sen jälkeen YouTubeen uusi video. Niin heti tulee. Tänään varmaan tulee suoraan tämä. Me muuta varmaan nyt. Video. Kattokaa. Oota, tuokka omaa maassa aloita peli. Tää mulla on Diamond Wingsit. Kattokaa. On Ronaldo. Vaa! Ronaldo jättää pallo. Hänellä on pallo. Hän ohi. Miten se kovaa? Ronaldo vetää tästä. Hän hyppää. Hän menee työhuoneeseen. Hän hyppää vetojen yli. Minne se? Hävisi. Ota nyt teleportaatio. Okei, teleportaatio. Mä tulen, mä hypin sun luokse. Mä oon pro! Tän tukalle mitä Rade toimii, jos me ei tiedä. Aika. Niin mä en ole Radessa, mä olen hukellut. Hei, se on joku ylimääräinen. Se on joku tukalla joku vaikka ihan epäilyy. Jos mä nyt antaisin vaikka hukelukin, anna sun mä annan ne takas, niin... Mitkä? Anna noin sun siivet hukelukin, niin sanot, että toi on niin huono vaihto. Niin. Tässä tulee esimerkki, miten ei kannata tehdä. Jos oot Anna Joo, mä annan, mä vaan... Näitä ei ikinä kannata tehdä. Näytetäänkö pannaa? Kolmio mä loppaan. Sä oot pitänyt pökköstä. Rade, talo. Jomli. Rade. Nyt radetetaan. Okei, anna tuo hukelokin. No ei nyt noihin. Anna mulle. Oiko? Okei, saa hukelokin. Kiitos. No toiset mitä? Lol. Hei, näytetään kannäämiset. Onko se? Hoitta mulle maalokei. Antakaa miten skämmit aina tekee. Niin mulla näyttää. Avakka kannaan. Mut mä annan ne kamat. Ja nyt